Tämä on Mestis Weekly. Tervetuloa mukaan. Päättynyt Mestisviikko on jälleen lyöty kansiin. On nähty hienoja maaleja, hienoja torjuntoja ja muutama kovan luokan taklaus. Tänään soitellaan Antti Pennaselle, Mikkelin Jukurien päävalmentajalle. Kysellään vähän syitä Jukurien huippuvireen takana. Studioon tulee asiantuntijavieraaksi Hermanni Widman, joten vielä kerran tervetuloa mukaan tämän viikon jaksoon. Tänään studiossa vieraanani asiantuntijanamme Hermanni Widman. Tervetuloa mukaan Mestis Weeklyin. Kiitos. Sä seuraat jääkiekkoa paljon, totta kai myös Mestistä. Miten tämä kuluva kausi? Onko joku asia päässyt yllättämään hyvässä tai pahassa? No henkilökohtaisesti on ollut yllätys kyllä, että Jokipaat nousijajoukkueena on noin ylhäällä. Totta kai he teki hyviä hankintoja kesällä. Toinen niin itselle positiivinen yllätys, että Vantaa on noin korkealla. Että ne on pitänyt kuitenkin tänä vuonna sen pelaajaliikenteen aika maltillisena, että ydinryhmä on ollut niin sanotusti kasassa, niin se on. Ja pettymysten puolelle pakko sanoa, että henkilökohtaisesti olen vähän pettynyt siihen, että Tuto on näin alhaalla, mitä se nyt on. Teemu Suhonen pelasi keskiviikkona nimenomaan Turussa 300. mestisottelunsa urallaan. Ja Suhonenhan tuli sarjaan hyökkääjänä. Siirtyi vasta myöhemmin sitten puolustajaksi, mutta viime kaudella ja tällä kaudella jälki on ollut todella tuhoisaa. Miten sä kuvailisit Suhosta pelaajana? Ainakin luistelu on, voisi sanoa, melkein maailmanluokkaa. No, erittäin hyvä peliasento. Pystyy kamppailemaan puolustuspäässäkin erinomaisesti kulmissa ja riistämään kiekkoa, ja edelleen hyökkäyspäässä niin on hyvä tavoitetta. Varmasti niitä pelaajia, ketä tulee Jukureiden mukana nousemaan liigaa. Viime kaudella Suhonen voitti pakkien pistepörssin, jakoi sitä 38 pisteellä Santeri Lukan kanssa. Nyt on pisteitä 34 kasassa. Tällä kaudella saattaa hyvin olla Pasi Järvisen 45 pisteen ennätyskin uhattuna. No jos Jukureiden ylivoima samaan tahtiin maaleja tekee, mitä se on tähän asti tehnyt, niin varmasti tulee tekemään vielä ison kasan pisteitä. Tällä viikolla nähtiin mielenkiintoisia pelaajasiirtoja loppukautta ajatellen. Pureudutaan nyt niistä pariin. Aleksander Georgiev, sinä tunnet hyvin kyseisen maalivahdin Tepsistä. Miten kuvailisit Georgievia pelaajana? Nuori, tavoitteellinen, nopeat jalat, hyvä sijoittumaa. Puuttuu kokemusta, mutta kuitenkin varmasti tulee olemaan tulevaisuudessa huippumaalivahti. Niko Aaltonen siirtyi Englannista Vantaalle. Aaltonenhan on mestistasolle totta kai loistava pelaaja kaukalossa, mutta Niko Aaltonen tuo varmasti nuorelle joukkueelle paljon muutakin kuin vain sen pelillisen annin. Joo, ja ennen kaikkea valmennus saa taas yhden kokeneen pelaajan siihen, että Vantaalla kuitenkin nuori, ehkä vähän kokematon valmennus vielä, Mälkiä ja Honkanen, niin saavat yhden kokeneemman kaveri siihen lisää, ketä on nähnyt vähän muutakin kuin sitä Tikkurila areenaa niin sanotusti, niin tuo varmasti paljon lisää sinne koppiin ja vaihtoaitioon elämään. Myös Niko Freeman siirtyi takaisin Vantaalle, joten erittäin mielenkiintoinen nivaska alkaa olemaan Kiekko Vantaallakin kasassa, kun kevät lähestyy. Tiukasti on Kiekko Vantaa kiinni kotiedussa, kun pudotuspelit sitten hetken päästä pyörähtävät käyntiin. Mutta otetaan nyt mukaan lähetykseen Antti Pennanen, Mikkelin Jukurien päävalmentaja. Antti Pennanen, tervetuloa mukaan Mestis Weeklyin ja onnittelut vielä nuorten maailmanmestaruudesta. Se oli melkoinen matka. Miltä nuorten leijonien saavutus nyt tuntuu, kun pöly on ehtinyt hieman laskeutua? No joo, kiitos vaan ja oikein hyvältähän se tuntuu, että monta semmoista pientä hetkeä, missä se laiva olisi voinut kääntyä toisiakin suuntaan, mutta tuntuu, että ne kääntyi meidän suuntaan ja paljon hyviä pelaajia ja ennen kaikkea pelaajien kautta niin on kyllä iloinen, että he sai tuommoisen saavutuksen ja tietenkin itse valmentajana niin paljon sai oppia ja kokemusta ja itseluottamusta ja siinä mielessä hyvä juttu. Antti Pennanen, lauantaina Jokipojat-ottelun jälkeisessä lehdistötilaisuudessa hieman kuohahti. Asioista silloin uutisoitiin, mutta otsikot ovat aina otsikoita. Kerro Pennanen omin sanoin, mitä Mehtimäellä viikonloppuna tapahtui. No joo, siinä tunteet vähän kuohahti. Tunteikas peli, me oltiin vähillä pelaajilla, siellä pelaaja taisteli ja laittoi itsensä liikkoon siinä mielessä, niin kun siinä oli tunnetta koko matkan aikana. Tosi huonot sanavalinnat itseltä, että sitä pitää kyllä pyytää anteeksi. Ei noin voi puhua, mutta edelleen se pääviesti sama. Me ollaan 4 peliä pelattu Jokipoikia vastaan ja jotenkin semmoinen olo jäänyt jokaisen lehdistötilaisuuden jälkeen, että me ollaan voitettu onnekkaasti ja näin poispäin. Että pelien ja pelaajien ja kollegojen kunnioittaminen, niin se oli se mun pääviesti kuitenkin. Antti Pennanen, Jukureilla on nyt viimeinen mestiskausi menossa ja jos mietitään tätä kautta kokonaisuutena tähän mennessä, niin tuloksellisesti on ainakin mennyt äärimmäisen hyvin. No joo, me ollaan pelattu tuloksellisesti hyvin, että alkukaudesta pikkasen vähän sakkas jossain vaiheessa ja se teki meille kyllä tosi hyvää. Se teki meille kyllä opin kannalta tosi hyvää ja nyt me ollaan pelattu hyvin tuloksellisesti. Viime aikoina ollaan pikkasen pelattu huonosti, ei olla ihan tyytyväisiä siihen, että miten me pelataan tällä hetkellä. Me on tosi hyvä ja laadukas joukkue niin pelaajiston suhteen, mutta meillä on kuitenkin vähän kapoinen se, että nyt meillä on muutama
seuraava pelaaja kun on pois, niin heti joudutaan pelaamaan vajaalla. Että kaikki kunnia Mestiksen ajunnulle, mutta kuitenkin sieltä on vielä pitkä matka niin kuin miesten Mestiksen. Tosiaan niin kuin sanoit, niin ei se nyt ihan pelkkää tuhkimotarinaa ole koko kausi alusta loppuun saakka ollut. Alkukaudesta oli vähän tahmeaa. Löytyykö silloin jotain pelillisiä tai pelin ulkopuolisia syitä siihen, minkä takia tuloksellisesti alkukaudesta niitä pisteitä ei tullut? Joo, se on sitä on pohdittu ja tietenkin tämä ei ole ihan simppelikausi henkisesti noille pelaajille. Tässä on monenlaista, eikä valmentajillekaan, tässä on monenlaista niin kuin ulkopuolistakin säätöä. Että ollaan kyllä pystytty pitämään hyvin ne ulkopuoliset asiat hanskassa, mutta on niin inhimillistä, että nämä liiga-asiat ja tämmöistä niin kuin välillä vaikuttaa pelaajien mieleen. Mutta alkukaudesta niin ehkä meillä oli kuitenkin semmoinen niin kuin lähti hyvin liikkeelle, voitettiin liigajoukkueita siinä elokuussa ja oltiin innoissaan kaikkia. Paljon uusia asioita haluttiin tuoda tuohon meidän juttuun ja paljon uusia pelaajiakin tuli siihen ja sitten jossain vaiheessa mä itse havahduin ja ehkä joku pelaajakin havahtui, että kyllä sellaiset tutut ja voittavat asiat nyt puuttuu tästä toiminnasta ihan kokonaan ja sitten lähdettiin niitä asioita hakemaan ja haettiin vähän ehkä kovimmankin käden kautta, mutta onneksi sieltä sitten löytyi ja pelaajat sitoutui hyvin ja nyt me ollaan kyllä hyvällä tiellä, mutta sitten niitä tuttuja asioita ei tässä kyllä ikinä unohtaa, että ne on kuitenkin ne voittavat asiat. Antti Pennanen, Teemu Suhonen pelasi keskiviikkona 300 mestispelissä. Käsittelimme tässä lähetyksessä Hermanni Wiedmanin kanssa jo hieman kyseisen herrasmiehen pelaamista. Minkälainen ajan kyseessä? Minkälainen ase Suhonen on sun työkalupakissasi? No eka Hölkille terveisiä. Hienoa, että oot mukana siellä. Mutta hyvä pelaaja, loistava jätkä niin kuin luonteeltaan, kova kilpailemaan ja sillain niin kuin suomalainen mies ei nitkuja natkuja selittelee ja vikise vaan tekee töitä joka päivä. Ja luisteluvoimainen pelaaja, ehkä se Mestiksen yksi luisteluvoimaisia, että pelaat ettei se luisteluvoimaisia ja vähän aikaa pelannut pakkina, että siinä näkyy semmoinen hyökkäyspelitaidot. Puolustuspelitaidot on mennyt kyllä tänä vuonna paljon eteenpäin. Että hyvällä tiellä pelaaja on ja käyttökelpoinen pelaaja meille ennen kaikkea tuonne hyökkäyssuuntaan. Antti Pennanen, kiitoksia paljon tästä ja onnea loppukauteen. Kiitos paljon. Siinä Antti Pennasen mietteitä. Hermanni Wiedman, sä tunnet Pennasen hyvin valmentajana. Minkälainen coach on kyseessä? No hän on todella ahkera, tekee paljon töitä ja varmasti kun mietitään Suomea, niin kun peli kehittyy koko ajan, niin on varmasti sen pelisuhteen ihan kärkiosaaja, että sieltä aika paljon muut joukkueet joutuu kopioimaan, että Pennaselta tulee aika hyvin uusia ideoita ja mitä tuolla maailmalla tapahtuu, niin aika hyvin nimeä oppia joka puolelta. Hänellä on kyllä vahva luotto siihen, millaista peliä Jukurit haluaa pelata ja tulokset puhuu puolestaan, että vahvaa peliä pelaa kyllä Jukurit ja ihan niin kuin Suomessa voisi moni liigajoukkuekin ottaa oppia siitä, että miten Pennasen joukkue pelaa. Tosiaan niin kuin sanoit, että peli on äärimmäisen vahvaa mikkeliläisillä tällä hetkellä. Mietitään kevättä 7 pelin pudotuspelisarjoja, niin kyllä siinä aikamoisen tempun saa ihan mikä tahansa joukkue tehdä, että 7 pelisarjan Jukureilta onnistuu niminsä viemään. No joo, kyllä siinä ollaan asia ytimessä, että niin vahvalta on näyttänyt se heidän peli ja erikoistilanteet on ollut äärimmäisen vahvoja, koska Pennasen kohdalla aina Jukureissa puhutaan usein siitä hyökkäyspelistä, mutta kyllä Jukurit niin äärimmäisen hyvin puolustaa myös ja riistää kiekkoa omassa päässä, että vaikea on se joukkue, ketä sen 4 kertaa meinaa voittaa ja varsinkin 2 kertaa siellä Mikkelissä. Hermanni Wiedman, oikein paljon kiitoksia vierailustasi. Me lähdetään nyt katsomaan tilanteita ja kaikki maalit viime viikonlopun mestiskierroksilta. Keskiviikon kierroksella tuomittiin 2 pelirangaistusta. Ensimmäinen niistä Samuli Vuokniemelle. Ensimmäinen taklaus ei kunnolla osu, mutta jälkimmäinen jysättää kohteeseen ja näin Vuokniemi saa päähän kohdistuneesta 4 pelin panna. Jokipojat Sapko-pelissä niin ikään ja nyt Teemu Lepaus päähän kohdistuneesta taklauksesta myöskin ja nyt kun se on toinen tällä kaudella samasta syystä Lepaukselle, niin sitä on ankaroitettu 1 pelillä ja Teemu Lepaus sitten 3 peliä sivussa. Siinä kokonaisuudessaan tulokset keskiviikon kierrokselta. Tuton Jukurit-ottelussa tehokkaalla päällä oli Jarno Paveen, hän nettosi 1+2. Vantaa oli tyly, siellä erittäin tasaisesti jakautuivat tehopisteet. Niko Freeman 1+1, Niko Aaltonen 1+1. Ja Jokipojat Sapko-ottelussa Aleksander Georgievin mestisdebytissä hän nappasi 32 torjuntaa. Perjantai-kierroksella maalinteon aloittaa Kokkolan Hermes. Eetu Karvinen Keupasta siirtynyt hyökkääjä aloittaa maalinteon ja kiekko maalille ja hyvin menee Karvinen tässä tilanteeseen. Syöttöpisteet Janne Kivilahdelle ja Ossi Ikoselle. Jesse Juntheikki siirtää Hermeksen 2-0 johtoon. Hieno siirto maalin eteen ja Juntheikki kyllä pitkällä vanhanaikaisella ujuttaa, erittäin samettinen pelaaja.
Janne Kivilahti siirtää 0-3. Ossi Ikonen ottaa tähänkin syöttöpisteen ja kakkossyöttö Jesse Juntheikin nimi. Pekka Niemimaa tuo Vantaan 2 maalin päähän kolmannen erän puolivälissä. Niemimaa pääsee kohtaalaisen läheltä maalia ampumaan ja Kodla on tässä kyllä voimaton. Julius Rantaeskola sekä Niko Nurmikanta ottavat tähän syötön. Jussi Nättinen viimeistelee loppulukemat 1-4. Laukaus on laadukas ja näin ollen Hermes jatkaa voittoputkeaan. Maalivahtien torjunnat Jani Kautula Kiekko Vantaan maalilla 19, Dennis Kodla Hermes maalilla 24 torjuntaa. Perjantain toinen peli pelattiin Mikkelin Kalevankankaalla ja maalinteon aloittaa kotijoukkue. Nikola Akkonen väistää hyvin taklauksen, saa pidettyä kiekon lavassa, ampuu aika kaukaa ranteelta, mutta sinne se helähtää. Roope Ranta ottaa tietysti tähän syöttöpisteen ja kakkossyöttö Sami Jekuselle. Eetu Koivistoinen tasoittaa hieman ennen kolmannen erän puoliväliä maalin edestä. Pasi Kouvalaiselle ja Emppu Pulliaiselle tähän maaliin syöttöpisteen. Miro Mäkinen siirtää Jukurit 2-1 johtoon. Teemu Turunen tekee tähän maalin esityöt ja tässä kohtaa näytti kaikki mikkeliläisittäin hyvältä, mutta Pasi Kouvalainen tulee vielä ottelun lopussa. Eetu Koivistoinen nettoaa tähän maaliin toisen pisteensä ja Emppu Pulliaiselle myöskin syöttö pöytäkirjaan. Jatkoajalla Jukurit sitten ratkaisee Niko Laakkosen ja Oula Palveen esityöstä. Marko Kauppinen osuu lopulta pienestä kulmasta maalipuihin ja näin 2 pistettä jää Kalevankankaalle. Mika Norja Jukurimaalilla 19 torjuntaa, Petri Pitkänen Keupomaalilla 27 koppia. Perjantai-iltana Tuto kävi Lempäälässä, maalit oli kovin piukassa, mutta Mikko Laine osui sitten lopulta ensimmäisenä. Pienestä tai aika kaukaa maalia lähtee Laineen laukaus, mutta se on laadukas, kilpipuolelle se nasahtaa ja näin ollen Tuto johti 0-1. Vanhan liiton takapatjamaali Anton Ollikainen ampuu takapatjaa, Monto menee tylysti maalille ja käy laittamassa karat sisään, näin oli Tuto 0-2 johdossa. Toisen erän viimeisellä minuutilla Jere Rouhiainen pääsee maalin takatolpilta nostamaan kilpipuolelle. Leki tuli tässä maalin päähän, mutta enempää maaleja ei Lempäälän illassa nähty, joten 3 pinnaa lähti turkulaisten mukaan. Dallas Stars maalivahti Henri Kiviaholle 19 torjuntaa, Kristian Järviselle Tutomaalilla 28 koppia. Perjantai-iltana rovaniemelaiset saivat vieraakseen Heinolan Pelitat. Maalinteon aloittaa kotijoukkue ajassa 8.35, kun Olli-Aleksi Pietilä ohjaa. Henri Jokierkkilän laukauksen sisään kakkossyöttö tähän Hannu Erkkilälle. Pelitat tulee avauserän viimeisellä minuutilla 1-1. Ville Järveläinen sekä Roope Elimäki tekevät esityön. Aatu Viljanen puttaa takatolpilta taululle 1-1. Sen jälkeen tulee Roki. 2-1 maalista vastaa Henri Fomiin. Jussi Peltoarvo nappaa tähän maaliin itselleen syötön. Ajassa 25-21 Tommi Siljamaa karkaa, katkoo omalla sinisellä, polkaisee läpiajoon ja viimeistely on erittäin hyvä. Rystyllä hanska yläkulmaa ja näin oli peli 3-1. 4-1 maalista vastaa Jokierkkilä. Kääntö tulee maalin eteen ja ensimmäinen ranne ei mene, mutta sen jälkeen Larmi polkaisee vastaan, tilaa aukeaa ja näin siirtyy Roki jo 4-1 johtoon. 5-1 lukemat viimeistelee Harri Pälve. Mikko Väänäsen esityöstä ja Henri Jokierkkilälle merkitään tähän maaliin kakkossyöttö. Ja näin pisteet jäävät Rovaniemelle lukemin 5-1. Toni Eskelinen Rokimaalilla hyvät 33 torjuntaa, Emil Larmille 23 torjuntaa ja lopussa vielä sitten penalttia Larmille epäurheilemaisesta käytöksestä, mutta hyvä kotiesitys jälleen Rokilta. Savonlinnassa pelattiin perjantaina Sapko ja Hokin välinen kamppailu ja tässä matsissa maaleja nähtiin sitten oikein kunnolla. Ajassa 4.40 Sapko ylivoima osuu ensimmäisen kerran, Paavo ylipaino unohtuu maalin eteen ja tästä ei mies erehdy. Joonas Toivonen, Tomi Vilenius esityön tekijöinä. 11.20 oli avauserää mentynä, kun Joni Piipponen osuu maalin edestä. Siellä on oikein kunnon rytinä maalilla ja kiekko sinne lopulta ja saadaan survottua. Sapko siirtyy avauserän puolivälin jälkeen 2-1 johtoon. Maalintekijänä on Ville Paalanen ja tähän maaliin syöttöpisteet Viljami Veklinin sekä Rasmus Hämäläisen nimiin. Joni Piipponen osuu avauserässä jo toistamiseen. Tähän maaliin syöttöpisteet löytyvät Mikael Seppälän sekä Mihail Kristofin lavoista ja näin oli Hokki sitten tasoittanut lukemiksi 2-2. Seuraavasta maalista vastaa huikaisevassa vireessä oleva Niklas Näppi. Mikael Seppälä ottaa tähänkin maaliin syöttöpisteen ja kokenut Markus Piispanen niin ikään merkkauttaa nimensä pöytäkirjaan. Markus Korkiakoski osuu ajassa 40-20. Niklas Näppi ottaa tähän maaliin pinnoja niin ikään myöskin Markus Piispanen.
3-4 kavennuksesta vastaa Joonas Toivanen. Keskustasta aukeaa tilaa ja Toivanen laittaa ranteella. Lukemat tässä kohtaa iltaa 3-4. Hoki 5. maalista vastaan niin ikään Näppi loistavalla jalalla polkaisee ohi. Viimeistely on jälleen Näpiltä maailmanluokkaa ja näin ollen 5-3 johti Hokki. Loppulukemat tyhjään maaliin. Markus Korkeakoski Piispanen ottaa tähänkin pinnan, joten jälleen siellä Hokin kärkijätkät kovilla tehopisteillä liikenteessä perjantai-illan kamppailussa. Aleksander Georgiev Sapko-maalilla 21 torjuntaa, Tuukkas Mura Kajani Hokin maalilla 25 torjuntaa ja 3 pisteen voitto papereihin Muralle. Lauantaina pelattiin Kajaanissa. Hokki isännöi pelittoja ja maalinteon aloittaa kotijoukkue. Jesse Väkelä lähtee viivasta ajamaan sisään, ampuu loistavalla ranteella hanskapuolen yläkulmaa ja näin kotijoukkue johtaa 1-0. Ajassa 7.29 Samu Pyykkönen karkaa alivoimalla omasinisen päältä. Ujutus on erittäin hyvä, Larmi on yllätetty ja näin Hokki johti 2-0. Eetu Elo tuo pelitot maalin päähän. Ville-Matti Koposen työskentely aloitusympyrässä on jälleen maailmanluokkaa ja ei kyllä Eetu Elon rannelaukaus tässä jää yhtään kakkoseksi. Aku Kestilä osuu ylivoimalla avauserän viimeisellä sekunnilla. Jesse Väkelä saa tähänkin maaliin syöttöpisteen ja Kestilä ottaa pomppukiekon maalin edestä alas, kääntää sen pussiin. Ajassa 55-16 pelittä ylivoima osuu niin ikään. Ville-Matti Koponen sekä Ville Järveläinen tähänkin maaliin esityöntekijöinä. Roope Elimäki rokottaa ja näin oli peli 3-2. Loppulukemat 4-2 viimeisellä minuutilla tyhjään maaliin viimeistelee Mikael Seppälä. Heikki Klemetti sekä Joni Piipponen nettoavat tähän maaliin pisteet niin ikään. Antti Lehtoselle 24 torjuntaa tässä kamppailussa. Emil Larmille torjuntoja 10 ja Antti Rautiola käväisi lopussa sisällä, mutta hänelle torjuntoja ei merkitty lainkaan. Lauantaina Leki matkusti Keupa HT vieraaksi Keuruulle ja kovin on vaikeaa tällä hetkellä Lekille 3 pisteen voittojen napsiminen ja täällä maalinteon kuitenkin onnistui aloittamaan Leki. Pasi Puistola sekä Miiko Hintz tekevät esityön, Aleksi Luhtalampi viimeistelee lukemat 0-1. Siinä ei mene kuin 3 minuuttia, vähän vajaat, kun Jussi Viitasen sekä Jani Ollitervon esityöstä Roope Niskanen käy laittamassa kiekon maaliin, näin Keupa tasoittaa. Kolmannessa erässä Jani Ollitervo saa viivan päälle, kiekko kävelee sisään, ampuu ranteella pussin ja tuuletus on erittäin sytyttävä. Näin ottaa Keupa tiukasta pelistä pisteet lukemin 2-1 Rasmus Rinteelle 16 torjuntaa, Henri Kiviaholle 25. Erinomainen viikonloppu Henri Kiviaholta, mutta ei vaan sitten ihan pisteisiin asti riittänyt. Turussa Kokkola Hermes kävi vieraana lauantai-iltana ja Dennis Kodla kävi näyttämässä mitä hän on miehiään. Käsittämätön ottelu Kodlalta tässä yksi ehkä kaikkein kaunein torjunta, mutta aivan käsittämättömän maalivahtisuorituksen Kodla esitti Turun illassa. Peli oli fyysinen, tässä hyvä esitys kun Miikka Tuomainen käy laittamassa taklauksen Eetu Karvisen runkoon. Siitä tuomittiin 2-minuuttinen ryntäämisestä. Maalinteon aloittaa kuitenkin vierasjoukkue. Juntekki pelaa Ossi Ikoselle viivaa, joka ampuu. Laukaus on erittäin hyvä. Ossi Ikosen kauden 3. maali syntyy tästä. Tuto tulee kolmannen erän loppupuolella sitten tasoihin. Mikko Laineen esityy, hän kääntää maalin takatolpalle, johon on Anton Ollikainen jäänyt. Ollikainen ei tästä erehdy ja 1-1 lukemista lähdettiin sitten jatkoajalle. Tuto pääsi pelaamaan 4-3 vastaan ylivoimaa. Tässä loistava paikka Kodla. En tiedä millä hän näitä ottaa, mutta erittäin tyly oli ilta. 55 torjuntaa 56 laukauksesta. Rankkareita ammuttiin lähes sitten aika pitkän aikaa, kun Sanssi Virkki kävi laittamassa kiekon maaliin. Erittäin hyvä laukaus jäitä pitkin, joten näin oli Ville Rajalan pakko tehdä maali. Tällä kertaa Rajalan laukaus kuitenkin menee kilpipuolelta ohi ja Kristian Järvinen toinen erinomainen ottelu samaan viikonloppuun ja näin Tuto saa 2 pinnaa. Dennis Kodlalta käsittämätön suoritus, en ole nähnyt Mestiksessä tuon luokan maalivahtipeliä kyllä hyvin pitkään aikaan. Kodlalle siis torjuntoja kertyy tuossa kamppailussa 55 Kristian Järviselle, Tutomaalilla 20. Joensuussa pelattiin Jokipoikien ja Jukurien välillä, maalinteon aloittaa Marko Kauppinen. Rauhassa pääsee Kauppinen kävelemään sisään ja kyllä siinä on sen luokan pelaaja, että hän ei noista paljon kysele. Timo Hiltuselle, Samuli Piipposelle tähän maaliin syöty. 33-19 oli mentynä, kun Jesse Jormanainen siirtää lukemat 1-1 Mikko Siermanin sekä Roope Hämäläisen syötöistä. Timo Hiltunen siirtää Jukurit johtoon ylivoimalla. Marko Kauppinen ottaa tähänkin maaliin pinnan, kakkossyöttö Teemu Turusen nimi. Janne Väyrynen pääsee omaan toimistoonsa hommiin. Hän kääntää kiekon maaliin siitä kohtaa, mistä alkukaudesta helähti melkein joka ilta. Hyvä laukaus Oula Uskille sekä Esa Lehikoiselle syötö.
Lehikoinen ottaa 5 minuuttia myöhemmin jälleen itselleen pisteen, niin ottaa myöskin Väyrynen maalin tekijänä. Lehikoinen ja kakkossyöttö tähän ylivoimamaaliin menee Samu Pitkäsen nimiin. Teemu Suhosen tanssia viivan päällä, sitä on kiva katsella. Jukurimaali on tyhjänä, Suhonen pelaa erittäin kauniisti, ampuu loistavalla ranteellamme lukemat 3-3, kun enää 37 sekuntia oli peliaikaa jäljellä. Rankkareilla mentiin, Roope Ranta kävelee sisään erittäin hyvillä käsillä, menee lähelle Timo Niemeä, pääsee ujuttamaan längeistä ja näin ollen Jukurit ottaa tästä pelistä 2 pinnaa. Timo Niemelle Jokipoikamaalilla 22 torjuntaa, Mika Norja pysäytti 35 laukausta Jukurimaalilla, joten nyt myös Mika Norja oikein kunnon työkuorman alla. Jos oli Jyp Akatemialla maalinteko keskiviikkona vaikeaa, niin sitä se ei ollut enää lauantai-illan kotipelissä, kun Roki tuli vieraaksi. 12 sekunnin pelin jälkeen Markus Nenonen tyyttää lukemiksi 1-0 Henri Kannisen syötöstä. Alle minuutti tästä. Jyp Akatemia osuu toistamiseen tällä kertaa Joel Sund maalintekijänä. Kalle Saramäki tekee esityön, ei Sund noista paljon kyllä. Lupia kysele, siirtää lukemat 2-0. Joose Antonen osuu ajassa 37-39. Kiekko pomppii maalin takana, Antonen jää täysin yksin maalin eteen, Riku Tiainen, Taavi Tiala tähän maaliin syötteinä. Topi Nättinen siirtää lukemat jo 4-0. Tähän maaliin Markus Nenoselle illan toinen piste, myös Joni Kallio ottaa tähän syöttöpinnan. 5-0 maalista vastaan Henri Kanninen. Topi Nättiseltä erinomainen karvaus hyökkäysalueella maalin takana, kääntö maalin eteen ja mä näin. 6-0 maalista vastaan niin ikään Joose Antonen, Henri Kanninen sekä Valtteri Hietanen ottavat tähän maaliin syöttöpisteet. Laukaus on erittäin hyvä, vaikka se lähteekin kohtuullisen kaukaa. Rovaniemellä esittäin loppulukemia kaunistelee ylivoimalla vielä Elias Klytserov, oli Aleksi Pietilän sekä Jarkko Heikkilän syötöistä. Markus Ruusu pelasi Akatemiamaalilla, hän torjuu 26 kiekkoa. Toni Eskelinen puolestaan Rokimaalilla, hänelle torjuntoja merkittiin 25. Sarjataulukko näyttää sitten viikonlopun jälkeen ja päättyneen mestisviikon jälkeen tältä. Kyllä Jukurit siellä tylyä työtä edelleenkin tekee, mutta erittäin tasaista on muuten sarjataulukossa. Kyllä esimerkiksi 3 viimeisen joukkueen ja miksei 4 viimeisen joukkueen välillä, niin erittäin isoista asioista pelataan. Lekihän on pelannut Jyp Akatemiaa 2 peliä enemmän. Pistepörssissä Jukuripelaajilla ansaittu kolmoisjohto, kyllä sen verran mykistävää on tekeminen. Niklas Näppi pitää nostaa esiin, hän pelasi erinomaisen viikon myös pisteiden valossa ja vähän ennen kauden alkua uumoilin, että Näppi tänä vuonna tulee lyömään pitkälti yli 20. Se näyttäisi olevan ihan hyvässä mallissa. Niklas Näppi, erinomainen maalintekijä. Siinä sitten tulevan keskiviikon ottelut ja kyllä ennen kaikkea silmiin pistää tässä tuo Jokipojat Kiekko Vantaa peli. Joukkueet ovat sarjataulukossa perätysten ja voitolla Vantaa nousisi tasapisteisiin. Jokipojathan on sarjan toiseksi paras vierasjoukkue, mutta kotona ei aivan yhtä hyvin ole kulkenut, joten siinä on kyllä mielenkiintoinen kamppailu tulossa. Kaikki nämähän näkee suorana tietysti Fanseatilla. Twitterissä Mestis-hashtagin ollaan jälleen twiitattu ahkerasti ja tämän viikon twiitti tulee Renne Ohtoselta. Pirkka Antila on siis Mestiksen kilpailupäällikkö. Hän näkee hyvin läheltä seurojen toimintaa ja tuo on kyllä erittäin mukava uutinen kuulla, sillä yhteishenkeä sitä nimenomaan tässä sarjassa tarvitaan. Tässä kaikki tältä erää. Mestishän pyörähtää käyntiin jälleen pelien osalta keskiviikkona. Kaikki matsit totutusti suorana Fanseatilta, joten tässä kohtaa kaikille oikein mukavaa viikon jatkoa.